Morjesta ja tervetuloa uuden videon pariin. Nyt koska tää auto on niin likainen, niin tää pitäisi ajaa ulos pestä. Mutta tätä ei pysty ajaa ulos, koska kardaani on tässä. Eli nyt meidän pitää laittaa kardaani kiinni, jotta tää auto on liikuteltavissa omin voimin. Nyt on kardaani kiinni. Seuraava steppi, tai mikä täältä itse asiassa puuttuu, on vakaajat. Niin laitetaan ne se seuraavaksi kiinni. On erittäin hankala kuvaa yksin, kun duunailee tuolla auton alla. Ja mä pyydän sitä anteeksi, koska mä en nyt ole kuvannut niin hirveästi. Mutta laskin samalla autoa, kun olin tuolla alapuolella. Eli tässä on uusi fitmentti. Täällä on tämän lasikuitulokarin vieressä hyvin tilaa. Ja tuohon oikeaan lokariin on myöskin hyvin tilaa. Ja joustovaraa. Ja kuitenkin ihan tarpeeksi. Seuraavaksi laitetaan puskuri paikalleen. Koska mä vaihoin ne listat siitä, niin se oli irti. Jee. Vitsi, että oli vaikee. Ei olisi kyllä autonut, vaikka olisin tunkannut ylöspäin. Mutta. Siinä on puskuri kiinni ja toi lista oli siis rikki aikaisemmin, niin ai että näyttää hyvältä. Samalla lailla kuin viime videossa laitetaan tää näyttelykilpi magneettisilla kilven kiinnikkeillä paikalleen. Ja totta kai puhdistetaan pinta eka. Ja siinä meillä on magneettinen kilven kiinnitys. Aksel on töissä ja mulla on vapaapäivä, niin mä ajattelin, että mä tulisin siivoa tätä auton sisätilaa. Tämmöseltä. Täällä on mun jälkeen vähän yrittänyt saada ton liimatahran pois tosta. Ja sitten täällä on ylipäätään vähän pölystä, niin mä nyt menen tän kimppuun. Nyt näyttää kyllä paljon puhtaammalta tuolta. Ja tää penkkikin on nyt, mä imuroin sen kokonaan, pitää vielä täältä putsata sitten sillä interior cleanerilla. Ja pitää vielä totta kai toi toinen puoli tehdä, mutta mä ajattelin, että nyt mä hyökkään tän kimppuun. Tosi pölystä. Nyt näyttää paljon paremmalta. Meillähän vielä on tämä takaosa autosta. Täältä näyttää. Mä laitoin penkit nyt jotenkin, en saanut noita. Aksel voi hoitaa ne sitten. Päräytetään käyntiin Volvo, ajetaan se ulos ja pestään se. Siinä se nyt olisi pihalle ajettuna. Ja on meinaan likainen.
Nyt on kyllä aivan mahtava fiilis. Auto on ulkona ja näyttää jopa aika hyvältä. Se on koko talven aikana ollut tuolla pölyisessä autotallissa, kun ollaan kittailtu ja hioiltu ja duunailtu. Niin on se hieno nähdä, että Volvo on taas ulkona. Nyt joku pari päivää enää ACSille ja huomenna viedään auto. Nyt on vikat fiksit. Täällä laitetaan tällaiset alumiiniset hienot ovipahvit. Ja niissä on leikattuna veiville reikä. Ja tässähän on sitten nämä sähkölasit. Niin me sovitetaan nämä palaset tähän ovipahviin sopivasti. Koska täällä sisärakenteessa niin sitä ei saa tähän fiksusti, vaan se joudutaan laittaa, ei tonne, vaan tohon alas tälleen nätisti. Niin tosta mä merkkasin jo tohon, että mistä lähdetään leikkaa ja sit lähdetään Dremelille. Dremelille jyrsiin. Tässä on nyt template piirretty, suurin piirtein vähän pienempi kuin mitä se todellisuudessa on, niin sit sitä voi aina viilaa isommaksi, mutta täytettä et saa. Ja sitten ei muuta kuin suojalasit päähän ja lähdetään leikkaa. Missä on kunnon rälläkkää? Hirveästi ei nyt tultu kuvattua, kun duunattiin, mutta konepelti on kiinni, edestä on vähän laskettu ja kaikista parhainta, ai että on hienot ovipahvit. Tuolta löytyy sitten ikkunansäätö. Ja on meinaa jynsätty ja duunattu. Sisältäkin on aivan pitipuhas. Sinne ei saa nyt kukaan istua. Stop. Lankut. Puskuri otti kiinni jo. Mihin? Vähän. Keskelle. Mene. Nyt on se päivä koittanut, kun lähdetään ACSille. Auto ajettu trailerilla. Meillä on helvetin hieno vetoauto. Sopii merkkiin sama kuin tää. Ja nyt sit sidotaan vaan ja lähdetään messukeskusta kohti. Joo, mahtuu pois ainakin. Ja mahtuu kuitenkin. Onko se sit mikä ekana, auto irti tai kippi? Ollaan täällä ACS pihalla. Näin pitkälle päästy. Nyt pitää ottaa toi auto pois tosta trailerista ja ajaa se sit tonne halliin sisälle. Mihinköhän pitää mennä? Niin se... Nyt ollaan viimeistelyt tekemässä
rengasshinea pintaa. Täällä on apujoukot. Joo. Ois kiva. On kiva. Maksetaanko sulle?